Heippa vaan kaikille! Minä olen Marja, Teuvan kunnankirjaston kirjastovirkailija ja toimin myös kirjavinkkarina. Minkäs aikaan sinä yleensä menet kouluun? Aamulla, eikö niin? Tai ainakin aamupäivällä. Mutta tiedätkö, Martta ja Paavo ovat menossa kouluun illalla. No, se selittyy sillä, että he ovat menossa Kauhulan alakouluun. Vampyyrit ja zombit nimittäin menevät kouluun illalla. Kun Martta ja Paavo ovat välitunnilla, niin heistä lähtee aika paljon ääntä ja meteliä, niin kuin varmaan teistäkin, kun te olette koulussa välitunnilla. No, ilta- ja yöaikaan tuo meteli tietysti häiritsee naapureita, ja siitä syystä naapurit tekevät valituksen, ja koko koulu uhataan sulkea. Koulun oppilaiden pitäisi mennä sitten tavalliseen kouluun, mutta mitähän siitäkin mahtaa tulla? Martta ei nimittäin kestä yhtään päivänvaloa. Kuinka Kauhulan alakoulun käy? Ja tämä kirja on Paula Norosen Yökoulu ja kauheat naapurit. Oletko joskus ajatellut, että olisi mukava olla jossakin tapahtumassa tai tilanteessa katsomassa ja seuraamassa sitä sillä tavalla, että muut eivät tiedä, että sinä olet siellä? Vähän niin kuin kärpäsenä kapussa. On tosi tylsä sunnuntai ja Onnilla ei ole oikein mitään tekemistä. Hän päättää sitten lopulta ruveta katsomaan omaa taikurivälinen laatikkoa ja sieltä laatikosta löytyy semmoinen muodonmuutosresepti. No, Onni ei kyllä usko mihinkään tämmöisiin muodonmuutoksiin, mutta koska on niin tylsää, niin hän päättää kokeilla. Ensin hänen pitää sitten päättää, että miksi hän haluaisi muuttua. Hän valitsee kärpäsen pitkän harkinnan jälkeen. Onni tekee tuon taikajuoman ja juo sen, mutta mitään ei tietenkään tapahdu. Eiku, mitä ihmettä? Onni todella nimittäin huomaa muuttuneensa kärpäseksi. Minkälaisiin seikkailuihin Onni kärpäsenä joutuu? Ja palaako hän vielä joskus takaisin tavalliseksi pojaksi? Sari Kaarniranta on kirjoittanut tämän supertaviskirjan. Oletko sinä joskus haaveillut sirkustaiteilijan urasta? Tai ootko miettinyt, että miltä mahtaisi tuntua, jos pääsis kiertämään sirkuksen mukana ympäri Suomea? No, Arton ei tarvitse siitä kauheasti miettiä, sillä Arttu tietää, miltä se sirkuksen mukana reistaaminen tuntuu. Artun isä on manesimestari ja äiti on myymässä niitä sirkusleluja sirkusmimosassa. Ja näin Arttu ja Artun isosisko Oona reissaavat sitten sirkuksen mukana. Sekä Oona että Arttu haaveilevat myöhemmin olevansa sirkustaiteilijoita. Eräänä päivänä Arttu näkee sitten siellä sirkuksen liepeillä koiran, mutta koiran omistaja ei tunnu oleta missään. Arttu piilottaa tämän koiran yhteen sirkuksen ajoneuvoista, ja tällä tavoin koira sitten kulkee sirkuksen mukana. Mutta täytyyhän Artun lopulta kertoa toki vanhemmilleen tästä koirasta, ja niinpä he käyttävät sen eläinlääkäristä tarkistuksessa, ja rupeavat etsimään sitten koiran oikeaa omistajaa. Sirkuksessa on tämmöinen kissanainen, Miss Madeline, joka ei ollenkaan nyt tykkää siitä, että sirkukseen tulee koira. Mutta jostain syystä sirkuksen pelle on päinvastoin oikein valtavan kiinnostunut tästä koirasta. Kuinkahan tarina mahtaa jatkua? Tuija Lehtinen on kirjoittanut Sirkuskoiran Riko. Tykkäätkö sinä koodaamisesta tai elektroniikasta, ehkä eläimistä? Tässä seuraavassa kirjassa nimittäin seikkailee tällainen itsenäinen tyttö, Katie, joka rakastaa eläimiä, mutta myöskin elektroniikkaa ja koodausta. Hän on rakentanut itselleen tuommoisen lentorobotti Tiipotin, ja yhdessä Tiipotin kanssa he sitten selvittävät erilaisia eläimiin liittyviä juttuja ja auttavat ihmisiä heidän lemmikkieläimiensä kanssa.
Tällä kertaa Katja saa yhteydenottoja sen takia, että siitä lähialueen taloista on alkanut hävitä tavaraa. Kukahan mahtaa olla syyllinen? Riina ja Sami Kaarla ovat kirjoittaneet tämän Varkaan jäljillä, joka kuuluu tällaiseen Pet Agents-sarjaan. Tämä seuraava kirja vie meitä tuonne historiaan, Ranskaan 1800-luvulle. Tässä kirjassa on sillä jännästi yhdistettynä niin nykyaikaa Suomessa kuin sitä 1800-lukua Ranskassa. Ja tämä kirja kertoo tällaisesta Louis Braillesta ja siitä, kuinka hän keksii pistekirjoituksen. Pysytään vielä historiassa. Oletteko joskus lukeneet tai nähneet ylipäänsä sellaisia kirjoja, missä saa itse valita sen, että kuinka se tarina jatkuu tai päättyy? Sellaisia kirjoja löytyy jonkun verran meiltä tuolta kirjastolta. Ja mulla on mukana nyt yksi tässä tämmöinen historiaseikkailu, Minotauruksen labyrintti. Tämä kirja toimii vähän samalla tavalla. Eli tämä tarina etenee. Ja sitten siellä on aina vaihtoehtoja, millä tavalla haluat toimia. Sinä saat itse valita, mutta tässä kirjassa valitettavasti ei ole sitä mahdollisuutta, että se tarina muuttuisi sen sinun valintasi mukaan, vaan yleensä sitten, jos olet tavallaan ikään kuin vastannut väärin, niin se kirja palauttaa sinut sitten takaisin sinne valintakohtaan ja ohjaa sinua paremmin sitten sinne oikean vastauksen suuntaan. Niitä vääriä vastauksia ei tosiaan tarvitse pelätä, vaan kirja sitten ohjeistaa sinua eteenpäin. Tämä on tosiaan tietokirja, eli tässä samalla oppii sitten myöskin historiaa. Ja aika mielenkiintoinen seikkailu tämäkin kirja on. Tämän seuraavan kirjan kirjoittajalla on ADHD ja lukihäiriö. Mutta hän ei ole antanut niinä häiritä itseään. Silloin kun hän oli koulussa, opettajat usein siirsivät hänet käytävälle. Siellä käytävällä hän istui ja piirteli ja keksi sarjakuvia. Hän oli toisella luokalla, kun hän keksi sellaisen hahmon kuin kapteeni Kalsari. Se voi olla sullekin hahmo, ja meiltä kirjastoltahan löytyy kapteeni Kalsareita tuolta nuorten puolelta. Mutta tällä kertaa en vinkkaa sulle kapteenikalsaria, vaan koiramiestä. Koiramies on poliisi, tai polde, niin kuin tässä kirjassa sanotaan. Tässä seikkailee myöskin Pete. Hän on kissa, ja hän haluaisi itselleen kaiken mahdollisen hyödyn, eikä se maailman vallottaminenkaan olisi hänen mielestään niin huono juttu. Kuinkahan tämä koiramies näiden rikollisten kanssa nyt oikein pärjää, ja miksi koiramies ylipäänsä on koiramies? Se selviää tästä Dan Pilkin koiramieskirjasta. Mutta onko sulle tuttua tällaiset tämän näköiset jutut? Oletko joskus nähnyt tällaisen? Tämä ei ehkä näy sulle sinne kameraan niin kauhean hyvin, mutta tämähän on siis QR-koodi. Meillä on kirjastolla pari tällaista Mysteerimurtajat-sarjan kirjaa, jossa sinä pääset ratkomaan rikoksia. Tässä kirjassa Mysteerimurtajat lähtevät huvipuistoon Tykkimäelle, mutta kovin pitkään se heidän vapaapäivänsä ei ole kovin tämmöinen mukava, sillä pian siellä alkaa tapahtua rikoksia. Poliisia ei uskalleta sinne pyytää avuksi, mutta onneksi sinä olet paikalla. Tässä kirjassa tosiaan esitetään rikoksia. Sitten täällä on näitä QR-koodeja, joiden takaa löytyy sitten lisää videoita tai ehkä kuvia, jotka auttaa sua sen rikoksen ratkaisemisessa. Tarvitset siis jonkinlaisen älylaitteen ja QR-koodin lukijan. Mutta muistathan pyytää vanhemmilta luvan, että saat tällaisen lukijan laitteellesi asentaa. Ja katsokaa vaikka yhdessä vanhempien kanssa, että kuinka se toimii. Pelaatko sinä sählyä?
Nimittäin Vilppu, Leksa ja Tapio pelaavat. He kisaavat S-tasolla sählyssä. Tämä heidän joukkueensa ei ole ollut kovin pitkään vielä edes pystyssä. Ja heitä kovasti jännittää koko kisa. Ja tuntuu ihan mahdottomalta ajatuskin, että voisi voittaa koko kilpailun. Sählyn pelaamisen lomassa he pelaavat välillä myöskin konsolipelejä. Ja yllättäen tuolta sählykentiltä löytyy myös tuttuja. Kuinka tälle jyrsijöiden joukkueelle oikein käy? Ja kuka lähettelee vessapaperiviestejä? Onko sulla jotain eläintä? Tai jos ei sulla ole, tai vaikka olisikin, niin haluaisitko vielä jonkun? Mikä eläin se pitäisi olla? Ja pitäisikö se olla jotain tiettyä rotua? Milka nimittäin haluaa itselleen kovasti kissaa, ja hän haluaisi erityisesti juuri tällaisen ragdoll-rotuisen kissan. Voitte arvata, että Milka on ihan onnesta soikeana, kun hän pääsee isänsä kanssa yllättäen lähellä syntymäpäivänsä hakemaan itselleen oman kissan pennun. Ja juuri tällaisen ragdoll-rotuisen, niin kuin hän on aina haaveillut. Onni ja ilo tästä kissasta vaihtuu kuitenkin aika nopeasti, kun hän ymmärtää, että isä ei olekaan puhunut äidin ja isäpuolen kanssa tästä kissan hankinnasta ollenkaan. Saakohan Milka pitää koko kissaa vai joutuuko hän antamaan sen pois? Eikä Milkan ystävät, Venja ja Viivikään oikein sitten puhu Milkan mielestä tärkeistä asioista silloin, kun Milka yrittää tätä kissaa heille näyttää ja tästä kissasta kertoa. Mahtaako tyttöjen välit vielä parantua? Ja mihin katoaa Milkan isä juuri silloin, kun Milkan syntymäpäivien olisi alettava? Ja mahtaako sinne Milkan synttäreille saapua ketään? Arsa ja Karri pelaavat jalkapalloa. Karri tulistuu siellä kentällä aika helposti ja keltainen kortti viuhuu tuon tuostakin. Vaikka Arsa ja Karri ovat kavereita, niin Arsa ei aina oikein tykkää siitä Karrin tavasta toimia. Pikkuhiljaa Arsa alkaa saada selville asioita Karrista ja Karrin kotioloista, ja kaikki ei Karrilla ole oikein hyvin. Eräänä päivänä Karri ilmoittaa, että hän päättää lopettaa koko jalkapallon pelaamisen. Mutta minkä ihmeen takia? Karri on nimittäin todella taitava pelaaja ja voisi pärjätä ja menestyä hyvin. Kuinkas nyt käy Arsan joukkueelle, joka tuntuu hiipuvan kasaan? Pitääkö Arsankin lopettaa jalkapallon pelaaminen? Tämä kirja on Mika Wikströmin Meidän jengin Zlatan. Alisa juoksee henkensä edestä karkuun. Taas häntä ajetaan takaa. Alisa on nimittäin muuttanut muutamaksi kuukaudeksi mumminsa luoksi, hänen äitinsä saatuaan työkomennuksen ulkomailta. Alisa juoksee noita poikia karkuun, jotka alkoivat kiusata häntä heti melkein, kun hän tänne mummilaan muutti. Kotiin asti Alisa ei millään ehdi eikä jaksakaan juosta, mutta onneksi kirjasto on siinä aika lähellä. Alisa menee sinne kirjastoon, sinne tuttuun nurkkaan hyllyjen väliin, istahtaa lattialle ja purskahtaa itkuun. Sitten siinä vähän matkan päässä Alisa näkee yhden kirjan, joka hohtaa. Alisa menee sinne kirjalle, tarttuu siihen kirjaan ja katsoo, mistä kirjasta on kyse. Se on käsikirja supersankareille. Ja siinä todella tunnutaan neuvovan, kuinka voisi muuttua supersankariksi. Alisa yrittää lainata tuota kirjaa kirjastosta, mutta sitä ei löydy koko kirjaston järjestelmistä ollenkaan. Onneksi kirjastonhoitaja kuitenkin lupaa kirjan Alisalle lainaan, ja Alisa ryntää heti mummin luokse sitä lukemaan ja lueskelemaan. Siinä todellakin on ohjeita, mutta vain 3 supertaitoa saa harjoitella yhtä aikaa. Oppiiko Alisa puhumaan eläinten kanssa, lentämään? Saako hän voimia
näitä supervoimia? Pystyykö hän nyt vastustamaan myöskin näitä kiusaajia? Tämä kirja on käsikirja supersankareille. Ja ensimmäisen osan nimi onkin käsikirja. Jos ihastut tähän kirjaan, niin eipä mitään. Meillä nimittäin löytyy jo toinen osa, Punanaamio. Ja pian on tulossa sarjaan myöskin kolmas osa. Tätä seuraavaa kirjaa en voi suositella ihan kaikille. Jos sua kovasti jännittää vähän semmoiset eriskummalliset asiat, tai jos uniin tulee helposti painajaisia, niin älä tartu tähän seuraavaan kirjaan. Mutta jos sua kiehtoo kaikki semmoinen jännittävä ja pelottava, niin sitten on ehkä sulle sopiva kirja. Tämä kirja nimittäin on kolmas osa Anu Holopaisen tämmöisestä Iik-sarjasta. Tämän kirjan nimi on Metsälammikon hirviö. Saku, Sussa ja Siiri pääsevät 3 viikoksi mummin ja ukin kanssa mökille viettämään kesälomaa. Uintia on siis luvassa varmaan tosi paljon ja kuulostaa tosi kivalle koko kesäloman aloitus. Mutta kun päästään tuonne mummin ja ukin mökille, alkaa ainakin Sakun mieliala laskea aika nopeasti. Nimittäin joku on möyrystänyt siellä pihalla, varsinkin marjapensailla. Mummi ja ukki epäilee, että kyseessä voisi olla karhu, ja näinpä lapset saa kiellon poistua siitä mökin pihasta ennen kuin naapureilta selvitetään, että onko täällä karhua liikkumassa ja onko sitten ollut siellä aikaisemmin vai ihan vasta. Ja nopeasti saadaan sitten tietääkin, että se on ollut joskus aikaisemmin keväällä, että enää se ei siellä pyöri ja ei ole mitään hätää sen kanssa. Lapset saa sitten liikkua jo metsässäkin. Sinne metsään on ilmestynyt outo ja aika syvä lammikko. Ja muutakin kummallista alkaa tapahtua. Ja aika nopeasti lapset sitten huomaa, että nyt he ovat tekemisissä jonkun sellaisen kanssa, jota ei oikeastaan pitäisi edes olla olemassa. Kania, tiedättekö, ärsyttää. Se on herännyt nimittäin karhun kuorsaukseen. Tosi ärsyttävä tilanne. Mutta samalla Kani huomaa, että jes, tiedättekö, oikeasti on kevät. Nyt Kani pääsee takaisin sen omaan koloon, kun se pitää vaan ensin tyhjätä. Mutta voi ei. Taas Kania ärsyttää. Nimittäin jotain kummallista löytyy sen kolosta. Kani säikähtää. Mutta sitten se kyllä siitä säikähdyksestään toipuukin ja taas sitä alkaa ärsyttää. Miten se onkin niin vaikea saada olla vaan rauhassa? Ja taas joku alkaa ärsyttää Kania. Nimittäin alkaa kuulua ihan kauhean naksetta. Karhu päättää auttaa Kania. Ja puun latvassa, ne nimittäin kikkuu puun latvaan molemmat, sekä karhu että Kani. Siellä puun latvassa Kani alkaa ymmärtää, että maailma on aika suuri ja hän aika pieni. Ja se Kanin kiukkukin siellä vähän laantuu. Mutta mahtaako tämä Kanin rauhallisuus kestää kuinkakin kauan? Sitten mulla on vielä yksi kirjavinkki sulle. Ootko sinä käynyt terkkarilla terveydenhoitajan luona? Oliko se mukava? Nimittäin Artun koulussa on ihan tyrmäävän upea terkkari. Arttu on vähän rakastunutkin tähän rouva Kurttulaan. Mitäs kun sulla on pää kipeä, niin kuinka sitä pitäisi hoitaa? Tai entä jos kurkku on kipeä tai vatsa on kipeä? Arttu alkaa epäillä kavereittensa Juuson ja Mikon kanssa, ettei tämä rouva Kurttula ehkä olekaan oikea terkkari. Nimittäin kun on pää kipeä, niin auttaako siihen se, että tasapainoilee viivatinta tässä nenällään, hyppii yhdellä jalalla ja kotkottaa kuin kana? Entä auttaako kurkkukipuun se, että seisoo isossa laatikossa ja heiluttelee korvia? Tai entäs vatsakipuun se, että pallottelee ilmapalloa pään päällä ja laulaa samaan aikaan aakkoslaulua takaperin? Ehkä Artulla, Juusolla ja Mikolla on ihan pätevä syy epäillä, ettei terkkari olekaan terkkari.
Mutta kuka hän sitten on, jos hän ei ole terkkari? Vakoojako? Ja tämä viimeinen kirja, Dan Gutmanin Tyrmäävä terkkari, kuuluu sellaiseen kahjokoulunisarjaan. Sitä löytyy meiltä tältä kirjastosta useampi osa. Kiva, kun olit mukana ja seuraamassa näitä kirjavinkkejä. Painahan mieleesi, jos joku oikein mielenkiintoinen kirja löytyi. Tuu sitten lainaamasi kirjastosta. Mutta mikäli näistä ei löytynyt sulle sopivaa, niin kun seuraavan kerran käyt kirjastosta, niin pyydähän meiltä vinkkejä. Me voidaan auttaa sua sitten löytämään sellainen just sulle sopiva hyvä kirja. Moikka!